No niin, eli just tässä olin leikkaamassa kynsiä. Ja sitten tuolla jalkaraspilla vetäsin kantapäät. Taas oli kovettumaan ja muutenkin semmoset. Huomasin, että oli noi jalat tossa, niin ne sain ajettua tosta. Ja syke tuli tosta katottua pois. Ja oli mulla kyllä asiaakin, tossa mä kävin luikkaamassa kommentteja, niin kyllä kommentit käy kuumana, en tiedä mistä johtuu. Ja niin ja tästä faninumerosta, kun siellä keskusteltiin siitäkin, niin sanoin, että en ole mikään puhelinvastaaja, joka vastailee pelkästään faninumeroon, istuu päivät pitkät. Odottamassa, koska tämä farinumero soi, niin mä en ole mikään puhelinvastaaja. Kun jotkut muutkin on huomannut sen, että mä olen liikaa vastaillut farinumeroon, kun muut, jolla on numerot, niin ei vastaile niin paljon kuin minä. Et mä oon vastaillut liikaa tohon farinumeroon, että mä oon alkanut niin kuin, sillä ei liikaa vastaillut siihen farinumeroon, että tällaista. Niin, mä oon alkanut sitä vähän rajoittaa sitä, että vastailen silloin kun kerkiä, että nytkin kun on jossain vessassa tai muuta touhua, ei kuule tai on kuulokkeet päässä, niin, tai pelailee tai jotain, että mä nyt jos mä pelaan tai katon video tai teen jotain muuta, niin mä lähden ryntimään silloin, että mä vastaan silloin kun mä kerkiän ja tällaista, niin ei kannata siitä sitten ihan hermoilla sen takia, että minkä takia sulla on faninumero, kun sä et vastaile, kun jos mä vastailisin jatkuvasti, niin en kerkeisi mitään muuta tekemään kuin päivystämään farinumeroa päivystämään, että en ole semmonen niin kuin puhelinvastaaja, joka vastailee pelkästään vaan ja tällaista, niin näin, kun sen on muutkin huomannut, että mä liikaa vastailen, pidän sitä liikaa sitä numeroa tossa, että joo, ilta on mennyt mukavasti muuten tossa, että joo, ei mulla sen kummempaa, että kommentit käy kuumana ja mä rupeen tästä vielä ehkä kerkiän ehkä hetken pelailla tossa vielä. Että tässä on aikaa sen verran, että se on vartti vaille 8, niin tunnin kerkiä tosta lätkyttään peliä tosta Far Cry 3 tossa vielä. Ja sitten olen vielä hetken tossa koneella ja sitten lähtee kohta hipsimään nukkumaan sitten. Ja ei muuta kuin hyvät yöt kaikille ja tällaista. Vastaillaan, kun keritään näihin kuvia tunnelmiin täältä.